Tervetuloa Auksi Huutokauppojen vuokravarastojen esittelyvideolle. Tässä meillä on tämmöisen elektroniikkaliikkeen jäämistöä näyttäisi olevan. Eli siellä on heti etualalla tietty puhelinta ja kopiokonetta, printeriä, tulostinta, erilaisia. Aloitetaan sitten vaikka tosta heti. Tuossa on nyt oikein antiikkisarjaan kuuluvaa puhelinta. Sen vieressä on sitten jotain näitä reitittimiä tai vastaavia, siskoja. Mitä hyvänsä. Rotellin hieno vahvistin. Sitten tässä löytyy nämä portit, eli hälytysportit tai vastaavat myymälään. Näyttää olevan siinä. Löytyy Pioneerin tällainen vanha LP-levy, soitin, faksia. Ja tuossa on oikein tämmönen puhelin, joka toimii kolikoilla, antiikkia sekin. Samoin tuossa löytyy noin verkkomodemia tai USB:tä tai vastaavia, niin sieltä näyttöjä löytyy vähän nykyaikaisempaa ja sitten on siellä myöskin vanhemman sorttista näyttöä ja johtoja, monenlaisia kuulokkeita. Eli kaikki tämä komeus, paljon elektroniikkaa kerralla myydään tämän vuokravaraston yhteydessä. Ei muuta kuin tästäkin varastosta tekemään sitten kelvollisia tarjouksia.